kokoiset, niin ne kuulostaa samalta. Niin, no jos se on vielä taimaisessa, se pitäisi olla niinku matalampi, niin siinä on niinku ohuempi kalvo, että se kuulostaa korkeammin. Okei. No mitäs tehdään? No. Pitää virittää vaan. Hiljemmalle, kun ne tulit aika punaisena tonne sisälle. Joo, mennäänkö säätään niitä, niin täällä on muuten nyt pitäisi olla kaikki kiinnostus. Niin siirtää tavallaan eteen, jos se on ohuempi kalonen. Niin, tai se ratkeaa sillä, että virittää tätä Ylös. Joo. Tulee ääntä.